No, saatiin homma käyntiin ja tuli vähän raskaampi viikko, mitä oltiin ajateltu, mutta saatiin äijille peliaikaa ja mä näin miehiä askissa ja pikkuhiljaa saatiin pelillisiäkin asioita tuotua sinne mukaan, mutta oikeastaan semmoinen kunnolla kauden startti toi viime viikko oli. No, kehitettävähän on paljon. Eihän meidän niin kuin viisikkopeli ole millään tavalla vielä uomissaan tai sen näköistä, mitä sitä haluaa, mutta kyllä mä niin kuin tyytyväinen on semmoinen jätkien yleinen taisteluilme ja aggressiivisuus ja aktiivisuus, niin sitä on niin kuin hyvä rakentaa, että pikkuhiljaa saadaan sinne rytmejä ja sitä oman näköistä peliä myös sisään. No, ehkä se, että saadaanko meitä rytmejä sieltä näkyviin pikkuhiljaa, ja totta kai erikoistilanteet on tänä vuonna meillä iso osa-alue, missä halutaan olla sarjan kärkeen, niin ne sieltä varmaan. Joo, vähän sohitaan jokainen jokaisen tontille, mutta Lehtosella lähtökohtaisesti pakit ja alivoima ja Kulkolasten hyökkääjät ja Soronen totta kai maalivaihtia. Tyyveitä sitten Kulkon kanssa mietiskellään. Saatiin kokenut ja maailmaa ja jääkiekkoa nähnyt kapteenistoja. Varmasti on niin kuin johtajuutta ja tiukkoihin hetkiin ja vaikeisiin pätkiin, niin saadaan sieltä paljon apuja. Erki Juntti, totta kai kokenut jätkä ja hienot saatiin jäämään tänne kotiin jatkaa uraa vielä. Tuo semmoista rauhaa ja johtajuutta tuonne koppiin. Ja Jone vähän sama tyyliset kommentit, että on nähnyt maailmaa ja nähnyt eri kiekkosarjoja. Ja tuo varmasti kokemuksella niin kuin paljon avuja meille. Sitten Popo ja Kenttämaa, niin kummakin on kuitenkin paljon jo pelejä tahkonut. Ja sieltä ehkä varsinkin Kentsulla on semmoinen tietty jämäkkyys tuo kopin arkeen ja kopin tekemiseen, niin johtaa omalla tavallaan. Ja Popolla sitten totta kai pelillisesti ja niin kuin tuo kopissakin, niin uskaltaa tuoda omat ajatukset esiin ja kehittää niin kuin tuota meidän toimintaa ihan niin pelaajien kuin valmennuksen suuntaan. Ei, nyt kun pelit alkaa, niin toivotaan tietysti, että saadaan halliin väkeä. Ja me tullaan heittää itsestämme kaikki likoon, niin toivotaan, että saadaan koko Rovaniemi sen taakse. Oikein hyvillä mieli. Kotiseura ja tuttuja näkee joka päivä. Hieno homma. Oikein hyvä ja paljon nuoria eteenpäin meneviä pelaajia, jotka haluaa isompiin liigoihin. Hyvin painettu kyllä hommia tämä ensimmäinen pätkä tässä ja näyttää mun mielestä tosi hyvältä. No, hieno kunnia-asia tietenkin, että tunnen monet edeltävät kapteenit, että koetaan jatkaa tyylikästä linjaa. No, ei muuta kuin sankoon joukoon hallille meitä katsomaan, täällä koetetaan taistella.